Mitäs me sitten karjalanpiirakoiden päälle lähdetään? Karjalanpiirakoiden päälle tulisi munavoi. Toi munavoi, että jos se tehdään kivikovaan voihin, ylikypset kananmunat ja sit se on siinä niinku jääkaappikylmän pöydässä. Kyllä. Ja sit sä laitat sitä karjalanpiirakan päälle ja sit se vaan niinku murenee siitä Kyllä, pois. just näin. Voidaanko me tehdä mehevä? Me Ihana. tehdään tällä Yes. kertaa mehevää. Mä olen tää ratkaissut tämmöisellä niin oivariinimerisuola tyyppisellä ratkaisulla. Kyllä. Ja se kivasti toi oivariini esimerkiksi sekoittuu siihen keltuaiseen. Että jos keltuainen ei ole ihan läpikypsä ja myöskin, että se kananmunat eivät ole ihan täysin viileitä ja kylmiä myöskään, niin sit siitä tulee helpommin tämmönen levitettävä massa. Ja yleensä sit jos mahdollista, niin se muna voin syö heti. Tässä on 7 minuuttia 15 sekuntia virallinen Noniin. munavoi. Munakeittoaika. Tää on hyvä suhde. Tää Oot on 50-50 vai onko se taas semmoinen näitä. fiilis? Tää on niinku fiilis ja sitten totta kai maistellaan ja suolataan välillä. Ja... Joo. Se on niin hyvää. Koska nyt mä en kauheasti laittaisi tätä kylmää enää, Mä nyt laitan tää on tän niinku takas. tälleen levitettävissä oleva. Juurikin näin. Andy Allen, kun oli tuolla Masterchefissä, ihan tolleen vaan Andy Allen oli siellä, niin siis sillähän oli munavoi, oli ihan silleen egg butter. Okei. Oh, it was so good. Tiedätkö, silleen, se on niin outo Ja konsepti. kokki, joka on kaikkea kuitenkin tehnyt ja syönyt Mutta ja näin. munavoi on, mutta sitä ei ole missään muualla se on väittäisin. totta, joo. Egg butter.